Morjesta. Tähän videoon niin olisi tarkoitus niin tehdä pientä remonttihommaa, että me ei nyt ei tähän tänään niin ei lähdetä mihinkään purjehtimaan. Niin yksi on semmoinen, tässä ei ole, niin kuin tuolle vedelle ei ole ollut minun mielestä kunnon suodatusta, niin me laitetaan sitten tommonen suodatussysteemi. Siinä on aika hyväkin tuo. Pitäisi niinku kohtuullisen puhdistaa nuo. Ja se paikka, mihin mulla se on tarkoitus niinku laittaa, niin se on kaapissa, missä meillä on pelastusliivit, niin siellä on sitten lokerot tuolla. Eli mä yritän sovittaa sitä jonnekin tänne nyt sitten sitä suodatinta. Semmoinen oli jännä homma, niin tässä tuo laite, tämä näin, niin se on tommonen niinkö paisuntasäiliö paine V:lle. Ja sitten kun on sitä vähän niinkö tutkinut, niin täällä kaikki nuo letkut, mitä täällä on, niin ne on tehty sillä tavalla, että täällä menee jo valmiiksi tuo lämminvesi. Lämminvesiletkut menee jo valmiina. Tai olisiko tässä sitten joskus ollut lämmin vesi vai vai onko ne silloin kun tätä venettä on tehty niin laitettu vaan varalta putket? Paikolleet. Kaikki noihin niin kuin kaikki hanat ja nämä mitä on, niin nämä on niin kuin valmiina jo sekoittavat hanat. Ja sitten tuollakin on, näkyykö se? Siinä on letkun pää tuossa noin. Niin tuo on vaan kytketään sitten tähän hannaan. Se tulle. Ei niitä kyllä ole kytketty. Että kyllähän tuntuisi, että jos tässä olisi ollut joskus lämmin vesi, niin ei ne tuolta olisi ottanut sitten pois niitä noista hanoista. Sitä ei tiedä, vaikka me saataisiin kohtuu helpostikin tänne niin kuin lämmin vesi tuohon, ei se tuohon keittiöön. Mäpä rupian vähän sovittelemaan tuonne, niin katsotaan, että saanko mä sitä mitenkään paikolle. Miten on mennyt? Onko tullut kallaa? Ei. Pojat tosiaan, niin ne on kalastelleet tuossa laiturilla, niin on mukana. Joo, näläköhän se kerkesi tulla, niin tehdään makkarakeitto tuossa äkkiä vaan, niin kuorittiin perunat. Satana roiskua. Ui. Sinne. Keittovihannekset. Tuolta. Ui. Lihaliemet. Sinne vaan kippaat ne varovasti. Roskiin. Suolaa. Sitten vähän sekoitetaan. Siellä on perunat ja mäkkärät ja keitto, mitä siellä on kaikki. Liemet kaikki sekaisin. Pannaan kauha tuohon. Sitten painaa. Meillä on painekattila tämä, missä tehdään. Katsotaan, että se menee kiinni. Ei tainnut mennä. Ja se nyt ei passaisi. Nyt. Ui. Tuo painekattila on siinä hyvä, että tää on sitten tää kansi pysyy ja se on tiivis, että kun me tuolla merellä mennään ja tehdään jotakin ruokaa, niin kun tää kumminkin vene aina keikkuu ja tollaan noin, niin se tuo painekattila niin se niinkö pitää tuon ruoan tuolla sisällä. Ja annetaan nyt se 7 minuuttia keittyä tuossa. Sen jälkeen kun tämä rupeaa paineistuu, niin sitten 7 minuuttia. Sitten syödään. No niin. Keitto on toivottavasti valmis. Onko? En minä tiedä.
Nyt mä ostan tämän aasin. Ainakin tuo makkarat näyttää melko kypsiltä. Onko perunatkin kakkela? Jos kauhalla menee rikki, niin on. Noniin, syömään. Minä kova nälkää. Anna. Mitä syötä? No ensin vähän. Epä syökästään kuin nyt. Tää työläs osaa tuo, vai kerronko mä jo? En tiedä, kyllä se olisi putkiteppi parempi kuin tämmönen hamppu. En sano mitenkään mahtuu sitä siihen kaappiin. Tätä suodatinta, niin tää yrittää saada tänne tiskipöivän alle, pelkästään vaan niinku ton käyttövesihanaan alle. Tuo suodatin. Mun kylmälle veelle. Voi olla melko työllä saa se, mutta pitää testata. Toisen putken on saanut nyt paikalle. Tässä on semmonen pieni ongelma, että tää on vähän liian iso tämä tuohon putkeen näin. Mutta ei löytynyt suoraan tämmöstä ossaa, mikä oli tällä tuuman kierteellä. Jäti. Mutta mä palaitan tuon toisen vielä. Niin. Joo, se menikö mä vähän tremelillä lämmitistään. Niin. Tää letkua, niin sai tuon toisenkin menemään, koska se oli vähän tiukka laittaa tuonne. Mutta minäpä ruuvaan tuon suodattimen ja ruvetaan laskemaan vettä, katsotaan pitääkö liitokset. Jääskään vielä tippaa se. Tuo! Nyt kyllä näkee tuossa suodattimen läpi aika hyvin, että kuinka likaiset nuo tankit tällä hetkellä on. Siellä se suodatin nyt on. Joo, tuo tosiaan nyt vaan suodattaa pelkästään tuo niin keittiöhanaa vee. Ja toisaalta se nyt on meille ihan riittävä, että emme muutenkaan juotu niinku tota hanavettä. Että sit on vaan keitetty kahvit ja just tämmöset potut ja mitä muuta vastaavaa. Niitä ollaan keitilty. Seuraava projekti niin oli mulla tuo tämmönen pakastin, arkkupakastin. Niin. Tää on niinku 25 litranen. Pakastin. Niin. Sen meinasin, että jos sen saisi tuohon mahtumaan jotenkin. Että se pysyisi myös tuolla sitten purheuksenkin aikana. Tämä on vielä siis paljon hommia, mutta tästä on mennyt, tässä on tämmönen niinkö pintakytkin. Niin. Tuolla on semmonen, tuolla lattian alla on semmonen
ilmeisesti tuolta suihkusta tai vessasta, niin tosta menevät veet, niin ne menee sinne. Ja tuolla on tuo pumppu. Ja se pintakytkin on, mä veikkaan, että se on niinku hajonnut. Saahan nuo vessanveet, mitä menee, tai mitä tuolla lattialla on, niin esimerkiksi jos suihkussa käy, niin suihkuveet, niin ne saa tota menemään sitten pois. Kaastimen asennusta ne en nyt kuvannut, mutta tuohon mä sen vaan sinne panin liina, että se pysyy siellä. Vielä tuo johtosysteemi pitää sitten niin vielä sitten, kun tuonne menee nuo sähköt muutenkin, niin mä saan tästä helposti vietyä sitten sähkön tonne, että se toimii sitten akulla. Tämmönen yksinkertainen asennus nyt tuohon tehtiin. Mä joutuin vaan tuon jauhesammuttimen ottaan tuosta pois, niin mä sitten siirrän tuon jauhesammuttimen johonkin tuohon hyvälle paikalle. Katsotaanpa seuraavana sitä uimuria, mikä on tuolla siellä pilsissä. Että miten se tota... Että onko se siitä kiinni vai mistä se on? Täällä on vettä. Tuo pilssipumppu, mikä tossa on, niin se toimii täältä. Tuo, se on niinku ihan normaali. Normaalisti toimii tosta noin. Mutta noitten ruuvien alla on se, mistä tänne tulee tänne venneeseen itse asiassa vähän hajuakin. Niin on se uimuri. Muistaakseni se on tuossa tuolla. Tää on ihan kauhea tämä. Tuossa on tuo uimuri. Ja mä veikkaan, että tuo on tiltannut. Menneet. Tuolla tulee tuo johto. Tuohon noin. Tehän tuon saa läpi tuosta. Ei sitä kyllä tonne sitä liitosta oikein voi tehdä. Voiko? Tämä ei ollut kovin helppo homma vissiin. Mittasin vielä tuon vanhan tuon kelluntakytkimen. Niin ei se ollut rikki, kyllä se on ihan ehyt. Niin se on nyt sitten jossakin muuhalla vaan on sitten se vika, että se ei tuo itse pumppu lähde. Sen mä, tuolla on tuo pumppu, tuolla näkyy. Niin sen mä oon myös testannut, että se on tota toimii. Tuossa on tuo pumppu. Teikö tänne pumpulle sitten tuu? Onko se polttunut sulakkeen vai mikä siinä? Mikä siinä on? Katsotaan mitä tuleeko tuohon sähkö. Jos siihen tulee sähkö, niin tämä tulee. Tämä tulee siitä uimurista tuo. Mitenhän vähän ton tehty? No, minäpä vähän mittailen. Niin. Joo, sekin pumppu korjaantui niin sillä hyvin yksinkertaisella keinolla. Tämä ice on samalla myös niin tolle pumpulle kytki. En tiedä miksi, mutta on kumminkin. Niin taas tehtiin ihan turhaa työtä. Ihan turhaa purettiin kaikki. Mutta kun ei kato tiedä, kun ei tunne venettä, niin se sitä niin kuin joutuu tekemään niin kauan erilaisia asioita niin kuin testaa ja mittailemaan, että oppii tietämään. Että minä olen itse ajatellut sillä, että jos tämä vene hajuaa tuolla keskellä merta, niin se pitää pystyä siellä korjaamaan. Joo, turpia.
tämän päivän huollot olleet aika lailla pulukassa, tuntuu, että ei jaksa, että kyllä nyt jaksaa, mutta ei enää riitä motivaatiota. Onko sitä värkkäämistä, niin sitten kun sitä täällä menneellä on ja täältä ei niin, niin vaan lähdetä hakemaan mitään työkaluja, niin se on vähän haastavaa. Joku pultti puuttuu, niin se jää siihen se homma. Mutta kiitoksia tästä tämä oli vähän tämmönen niin päivä venneellä, mitä se nyt aika monestikin on sitten. Aina että saa niitä laitteita ja vehkeitä aina laitettua. Että vielä esimerkiksi tossa on pönttö. Se ottaa laittajaa ja monta muuta asiaa. Mutta 100 tilaajaa, niin on, voi olla, kun tämä video tulee ulos, niin on 100 tilaajaa niin jo kasassa. Niin täytyy kyllä kiittää teitä kaikkia, jotka olette tilannut. Ja ei olisi kyllä uskonut sitäkään tosiaan, että 100 tilaajaa saa pitää yhteen. Tuo koira varmaan vie kaikkien korvat. Niin ei olisi varmaan uskonut, että niin. Saadaan se 100 tilaajaakin. Videotakin on ihan hyvin porukka kattonut, että niin. Ja sieltä on joku isompi laivan lähdössä tuolta. Me ollaan nyt yksi yö tässä ja huomenna jatkuu sitten. Ei se edelleen haittaa vaikka tilaa kanavat. Kyllä se aina niinkö edesauttaa tätä hommaa, että tekee mieli tehdä näitä videoita. Toki 100 tilaaja ja aina niille tulee se 100-200 katsomiskertaa. Onhan sekin ihan hyvin, että kummiskin ajattelin, että eihän tämä nyt kovin kummosta hommaa ole. Näyttäisi, että kohtuu rauhallinen yökin tulee. Ei tarvitse kuunnella sitä lumputusta. Tahtoo olla, että silloin kun semmonen pikkuinen aalto tulee tuohon perään, niin se rupeaa lumputtamaan. Mutta pakasti saatiin tänään laitettua niin suurin piirtein ihan ok paikka sille. Se siinä pysyy nyt kiinni ja se vesi suodati, niin se on ollut niinkö periaatteessa niin päällimmäisenä itsellä mielessä, että se on pakko saa paikolleen. Sitten tuli selvitettyä se pilssi, että miksi ei lähde se pilssi päälle. Ja mä olin jo ihan varma, että se on rikki se uimuri, mikä on semmonen, että se on rikki siellä. Mutta se ei loppujen lopuksi ei ollut mikään muu kuin niin tuo aissin kytkimestä, niin lähti se pilssi myös päälle. Ja se aissi on taas ihan eri laite. Ei olisi ikinä voinut kuvitella, että se semmoisesta olisi niin otettu se niin kytkentä. Niin. Mutta taas oppi tuntee venettä vähän paremmin. Ja joka kerta niin tommonenkin noin, niin sitä on se. Minä olin melkein vetämässä jo uusia kaapeleita sinne. Että mikä tässä on. Sitten, että pannaan kaikki päälle ne. Niin ihan kaikki. Ja yhtäkkiä se rupesi sitten toimimaan.